Päätösten illassa näemme koosteen kaupunginvaltuuston maanantaisesta kokouksesta. Valtuuston kokous alkaa. Suoritetaan nimenhuuto. Nimenhuudossa oli saapuvilla 51 valtuutettua. Kaupunginvaltuuston puheenjohtajan allekirjoittama kokouskutsu on julkaistu kaupungin julkisten kuulutusten ilmoitustaululla 13.4.2009 ja annettu yleisesti tiedoksi kaupunginvaltuuston päättämisessä sanomalehdissä samana päivänä. Esityslistat niihin sisältyvinä kokouskutsuina on jaettu valtuutetuille, kaupunginhallituksen jäsenille, kaupunginjohtajalle ja apulaiskaupunginjohtajalle 24.8.9. kokous todettaneen lailliseksi ja päätösvaltaiseksi hyväksytty. Pöytäkirjan tarkastajat, vuorossa valtuutetut Meriluoto, Juvela, hyväksyttäneen, hyväksytty. Asia 127. Ympäristöministeriön päätös korttelin 1/141 asemakaavan muutoksen vahvistamisesta. Ympäristöministeriö on päätöksellään 9.3.2009 vahvistanut kaupunginvaltuuston 31.2.9 hyväksymän asemakaavan muutoksen, joka koskee korttelia vanhassa Raumassa Kalatorin laidassa. Keskustelua merkitään tiedoksi. Asia 128. Ympäristöministeriön päätös Papinhaan kerrostaloalueen asemakaavan muutoksen vahvistamisesta. Rauman kaupunginvaltuusto hyväksyi 12.12.2008 Pyynpään 9. kaupunginosan kortteleita numero 915, 920 sekä puisto- ja katualoita koskevan asemakaavan muutoksen, jolla muodostuvat uudet korttelit 963, 967. Ympäristöministeriö on vahvistanut tämän asemakaavan muutoksen 9.3.2009. Ehdotetaan kaupunginvaltuustolle tiedoksi. Keskustelu. Keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen tekemän ehdotuksen. Asia 129. Devan valtuustoryhmän Tapio Ailasma aloite toimivan kuljetusyhteyden järjestämisestä Sinisaaren kaupunkiin. Kaupunginhallitus päättää antaa tiedoksi kaupunginvaltuustolle vastauksen aloitteeseen, että kaupunginhallitus on antanut kaupunginvaltuustolle erillisen ehdotuksen kaupungin sisäisen joukkoliikenteen hoitamisesta, sen palvelutasosta ja kaupungin tuen suuruudesta vuosina 1989-1991. Että kaupunginhallitus on kokouksessaan 23.8.9 päättänyt, ettei Sinisaaren linjalla tulla suorittamaan supistuksia, vaan vuorot säilytetään Sinisaaren vanhustentaloja palvelevana sosiaalisena linjana, että nykyisessä paikallisliikenteen heikossa kannattavuustilanteessa kaupunginhallitus joukkoliikennetoimikunnan kannanottoon yhtyen ei katso olevan mahdollista lisätä joukkoliikenneyhteyksiä Sinisaaresta kaupunkiin. Merkitään aloite tiedoksi. Keskustelua. Keskustelu päättynyt. Asia 190. 130. Sosiaalidemokraattisen valtuustoryhmän Elina Salminen aloite käytettyjen raskasmetalliparisteen keräilyn järjestämisestä. Rakennusotokunta on tutkinut asiaa ja lähestyi tätä myönteisellä tavalla.
Kaupunginhallitus päättää hyväksyä teknisen lautakunnan asiasta päättämät toimenpiteet ja antaa ne tiedoksi kaupunginvaltuustolle vastauksen aloitteeseen. Keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen tekemän ehdotuksen. Sitten kuntalaisten vuosina 2008 tekemät aloitteet. Aloitteita on tehty kaiken kaikkiaan 20, joista jo on myöskin saatettu päätökseen itse asiassa 1 ja 6 on valmisteltavana, joka koskee Rauman maalaiskunnan ja Rauman kaupunkin yhteen liittymistä, siihen liittyvää tutkimusta. Keskustelu päättynyt. Merkitään tiedoksi. Asia 132. Tilapäisen lastenhoitajan palkkaaminen Lensun päiväkotiin. Kaupunginhallitus päättää ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se päättäisi siirtää leikkikenttien määrärahasta tililtä 3 20 003 021 01 04 59 500 markkaa päiväkotien työsuhteisten kuukausipalkkojen määrärahan tilille 3 20 01 tai 001 004 01 04 tilapäisen lastenhoitajan palkkaamiseksi Lensun päiväkotiin. Keskustelua. Ja tullakseen tämän hyväksytyksi, tämä vaatii määräenemmistön kannatuksen. Keskustelua. Keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt ehdotuksen. Asia 133. Metsätyönjohtaja Petri Lähteenmäen palkkaaminen metsätoimistoon ja varojen osoittaminen. Kaupunginhallitus ehdottaa, että metsätyönjohtaja Petri Lähteenmäki palkataan metsätoimiston palvelukseen 15.5.2009 alkaen ja ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se siirtäisi tililtä 6 04 01 02 001 metsänhoito vakinaisten viranhaltijan kuukausipalkat tilille metsänhoito tilapäisen työvoiman kuukausipalkat 30 000 markkaa. Ja tullakseen hyväksytyksi, tämä vaatii siis määräenemmistön kannatuksen ja keskustelua. Keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen. Asia 134. Vuoden 1989 talousarvion tarkistaminen, ja tämä talousarvion tarkistaminen liittyy ympäristösuojelulautakunnan tehtäviin. Ympäristösuojelusihteerin mukaan muilta momenteilta ei jää säästön ylitystä vastaavaa summaa, ja kaupunginhallitus on päättänyt ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se päättäisi myöntää vuoden 1989 talousarvioon 13 400 markan ylitysoikeuden lukuun 1.28. Ympäristönsuojelulautakunnan ehdottamiin tarkoituksiin. Keskustelua. Keskustelu päättynyt. Tämä on vaatinut määräenemmistön. Kukaan ei vastustanut. Tulkitsin, että se on saatu. Näin on valtuusto hyväksynyt teille ehdotuksen. Asia 135. Sopimuksen tekeminen kaupungin ja Orasliikenne Oy:n kesken kaupungin sisäisen joukkoliikenteen hoitamisesta vuosina 1989-1991 sekä ylitysoikeuden myöntäminen talousarvioon tilille 7.15.05.13. Kaupunginhallitus on ehdottanut valtuustolle, että valtuusto hyväksyisi liitteenä olevan sopimuksen tekemisen kaupungin ja Orasliikenne Oy:n kesken kaupungin sisäisen joukkoliikenteen hoitamista vuosina 1989-1991 ja myöntäisi 159 000 markkaa ylitysoikeutena tämän vuoden talousarvion tilille 7.15.05.13 joukkoliikenneyhteistoimintakorvaukset. Ja tullakseen hyväksytyksi, tämä vaatii määräenemmistön kannatuksen. Keskustelua. Keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen tekemän ehdotuksen.
Rakennettujen omakoti- ja rivitalotonttien myyminen ja uusien myyntiintojen vahvistaminen. Tähän liittyy ensinnäkin esitykseen 10 sivua tiivistä. Ei tähän vielä. No, ei. Siis liitteitä, koska on kysymyksessä 536 omakoti- ja 4 rivitalotonttia, jotka ilmenevät tästä liiteluettelosta, joka on 23 sivuinen. Ja kaupunginhallitus päättää ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se päättäisi vahvistaa tonttien myyntihinnat teknisen lautakunnan esityksen mukaisesti. Tonttien hinnat vaihtelevat 30 markasta neliömetri 72 markkaan neliömetri. Keskustelua. Herra puheenjohtaja, tämän pykälän kohdalla en ota asian käsittelyä eikä päätöksentekoon. Merkitään. Valtuut Maijala. Puheenjohtaja, en ota päätöksentekoon osaa tämän. Merkitään. Valtuut Sallinen. Herra puheenjohtaja, en ota päätöksentekoon osaa. Nämä esteet merkitään. Keskustelu on päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen pitämän ehdotuksen. Sitten on Kinnon asemakaava, jossa on 10 sivua selvittelevää tekstiä. Ja kaupunginhallitus päättää ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se päättäisi hyväksyä asemakaavaehdotuksen lisäten siihen kortteliin 1537 ohjeellisen tonttijaon teknisen lautakunnan esityksen mukaisesti todeten samalla, että muistutukset muilta osin eivät anna aihetta asemakaavaehdotuksen muuttamiseen. Alistaa asemakaavaehdotuksen ympäristöministeriön tutkittavaksi ja oikeuttaisi kaupunginhallituksen mahdollisessa valitustapauksessa pyytämään ympäristöministeriötä vahvistamaan kaavan noudatettavaksi muilta osin kuin valitukselta koskevilta osiltaan, jotta jo näköpiirissä olevat kiireelliset rakennushankkeet voitaisiin käynnistää. Keskustelua. Nieminen. Herra puheenjohtaja, ilmoitan, että en ota tämän asian käsittelyyn eikä päätöksentekoon. Merkitään. Valtuutettu Sora. Herra puheenjohtaja, ilmoitan, että en ota päätöksentekoon osaa. Merkitään. Keskustelu jatkuu. Keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen tekemän ehdotuksen. Asia 138. Ystävyyskaupunkisuhteen solmiminen Rauman ja islantilaisen... Nyt onkin vaikeaa. Bessastaar-Reppurin kaupungin kanssa. Jokainen tietää suurin piirtein, missä on Islantia, ja myöskin tiedämme tietysti, missä on tämä äsken mainittu kaupunki. Kaupungin päättää esittää kaupunginvaltuustolle, että se hyväksyisi ystävyyskaupunkisuhteen solmimisen Rauman ja islantilaisen Bessastaar-Reppurin kaupungin kanssa. Oliko lähdetä? Keskustelua. Keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksytty kaupunginhallituksen. Asia 139. Valtuuston istuntojen kuvaukset ja lähetykset Rauma TV:ssä. Ja tässä on ehdotus. Kaupunginhallitus päättää esittää kaupunginvaltuustolle, että se myöntää kaupunginvaltuuston käyttövarallisuusmäärärahasta 8060 20 000 markkaa valtuuston istuntojen televisiointia varten. Ja tullakseen hyväksytyksi tämä vaatii määräenemmistön kannatuksen. Keskustelua. Valtuutettu Opas. Puheenjohtaja. Kaupunginjohtaja on kyllä ihan hyvin tämän tässä esitellyt ja tuonut esiin, että tämä on niin kuin tarpeellista, mutta me kuitenkin tuolla ryhmässä me
pohdittiin, että onko tämä todella tarpeellista. Tuleeko täältä nyt jotain sellaista tietoa, jota ei seuraavana aamuna Länsi-Suomesta esimerkiksi lue? Tänäänkin täällä on vain sanottu, että ei oteta osaa koko keskustelun ja mitään muita kannanottoja ei ole tullut sen lisäksi, mitä puheenjohtaja on tuolta paukutellut. Että ehdotammekin tätä hyvin tarkkailtaisiin, että onko tämä sellaista tiedottamista, jota kaupunkilaiset haluavat. Ja jos on, niin sitten tämä tietysti hyvä jatkaa, mutta emme kyllä ole ihan tämän kannalla, että se on nyt itsestäänselvää, että tämä joka kerta lisätään vain nämä määrärahat tänne kannattamaan tätä tämän tapaista tiedottamista. Ja kuten tämä on aivan vapaa tila tänne, voivat kaupunkilaiset tulla kuuntelemaan, niin emme mitenkään salassa täällä päätöksiä tee. Todella lukemaan, mutta ei näe. Pystyy lukemaan, mutta ei näe. Niin. Ja sitten mä pelkään vielä sitä, että me innostutaan puhumaan vain puhumisen vuoksi täällä ilman, että on mitään tärkeää sanottavaa, koska ryhmissä niin pitkälle on neuvotella nämä asiat, että puhumisen tarve jää aika vähäksi tänne. Ei muuta. Tällä kertaa emme kannata. Tiedämme kannanottuna kyllä ilmoitan, että nyt informaation taso on huomattavasti noussut, koska luen täältä meni kaikki. Keskustelu. Niin, puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Mä olisin kyllä tähän todennut sillä, mä en rakastaa tätä television läsnäoloa täällä varmaan sen enempää kuin kukaan muu, mutta mä sanoin, että silloin kun on vallalla tällainen rajallinen informaatio, kuten tässäkin kaupungissa, niin kun mun pitää sanoa, että tämä televisio saattaa jonkun verran parantaa tilannetta, että koska meillä on kuitenkin vain yhden puolueen pääaineen kannattaja tässä kaupungissa, sellainen mikä lähes joka kotiin tulee ja eivät välttämättä aina ne asiat ole siinä siten, kun esimerkiksi me toivottaisiin, tai asioita käsitellä niin puolueettomasti kuin esimerkiksi me toivottaisiin, niin mä katson kyllä tämän television läsnäolon siten hieman parantavan tätä Rauman tilannetta. Oikein. Ja meillä on tietysti tärkeää, että kukaan ei vaihda kanavaa. Että se olisi esitys ei sisällä sitä tietoa, että kuvataanko nämä istunut kokonaan ja esitetäänkö ne nykykäytön mukaan kaksi kertaa. Tämä olisi ainakin meidän ryhmän mielipide, että tämä nykykäytön jatkuisi. Niin sitä me toivomme ja oletettava on, että nyt kun niistä maksetaan, ne ei ainakaan supisi. Kaupunginjohtaja. Herra puheenjohtaja, tähän kysymykseen valitettavasti pysty vastaamaan. Tämä määrärahavaraushan nyt, jos valtuusto tämän hyväksyy, niin mahdollistaa meille varsinaisesti vasta tämän lopullisen neuvottelun käymisen tässä asiassa. Sen neuvottelu, jonka minä olen käynyt yhtiön edustajan kanssa alustavasti, niin se sisälsi keskustelun siitä, että yhtiö ei televisioinnissaan typistele valtuutettujen puheenvuoroja. Nimenomaan tällä tavalla toimituksellista editointia ei tapahdu. Sen sijaan minä nyt olen ihan varma, että kannattaako kaupungin maksaa sanotaan nyt vaikka nimiluetteloiden huutamisesta tai sitten äänestysajasta, joka täällä tapahtuu. Oleellisinta on se, että kuntalaiset kaupunkilaiset saavat tietää ne puheenvuorot, joita täällä on käytetty ja ne asiat, joita on käsitelty. Kysymys sitten tästä kahdenkertaisesta televisioinnista, niin se selkeää ajan kanssa, en uskalla siihen vastata. Mutta ei ainakaan yhtiön taholta ole esitetty mitään sellaista, että nykykäytäntö muuttuisi. Sopimukseen on varmuuden vuoksi on lähdetty siitä, että yli 30 minuuttia on ilman takarajaa, koska saattaa olla, että jos siellä olisi takarajaa, niin mä venyisi turhankin paljon ja tulisi turhan kalliiksi nämä kokoukset. Että siinä mielessä minusta tämä on erinomaisen hyvä sopimus, kun takarajaa ajalla ei ole merkitty. Val
valtuutetun tuomion. Puheenjohtaja, mä olisin toivonut, että tässä samassa olisi ollut määräraha, että tämä yleisvalaistus lisättäisiin niin suureksi, että ei täällä tarvitse olla päälaskeen, vaan valoheittajat paistaa suoraan silmiin. Uskoisin, että se voidaan teknisesti muutenkin järjestää. Siis tullakseen hyväksytyksi tämä vaatii määrännystä kannatuksen ja keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen esityksen. Asiasta 41. Eräiden peruskoulujen lukion virkojen järjestely. Kaupunginhallitus päättää ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että edellä mainittuja lukion ja peruskoulujen virkoja ei 3 vuoden aikana käytetä vakinaisesti. Keskustelu. Keskustelu päättyy. Valtuutus on hyväksynyt kaupunginhallituksen ehdotuksen. Asia 142. Kontinsiirtolaite. Ja tässä on kysymyksen ylitysoikeuden myöntäminen vuoden 2009 talousarvioon kontinsiirtolaitteen hankkimista varten. Satamalautakunta on ehdottanut nykyistä kevyemmän kontinsiirtolaitteen hankkimista ja sitä perustellaan nostokapasiteettia lisää toimivuuteen. Ja kaupunginhallitus päättää ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se päättää myöntää vuoden 2009 talousarvioon 800 000 markan ylitysoikeuden tilille 9.15.024.46 satamanosturin kontinsiirtolaite. Ja tullaksen hyväksytyksi tämä vaatii määrällistä kannatuksen keskustelua. Keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallitusten ehdotuksen. Asia 143. Isokapunin vientivarasto numero 18 tontin kunnostus. Ja tähän liittyy ylitysoikeuden myöntäminen vuoden 2009 talousarvioon Isokapunin vientivaraston numero 18 tontin kunnostusta varten. Ja kaupunginhallitus ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se päättää myöntää vuoden 2009 talousarvion 600 000 markan ylitysoikeuden tilille 9.15.46.012 vientivaraston numero 18 tontin täyttämiseksi. Ja samalla kaupunginhallitus päättää antaa satamalautakunnan tehtäväksi valmistella hankkeesta työllisyysperusteinen valtionhakuhakemus. Tuloksen hyväksytyksi tämä vaatii määrännystä. Kannatuksen keskustelu on valtuutettu. Puheenjohtaja, täällä kaupungin insinööri esittää, että kustannukset täytön osalta muodostuvat 600 000 markaksi, jos louhos saadaan esimerkiksi 30 tonnia. Kysymys on jälleen siitä, että tämä 30 tonnin louhos on tietääkseni pysäytetty, se on kiellossa. Ollaan nyt varmoja, että tämä valitus, joka siitä on tehty, se menee läpi. Näin ollen valtuusto tässä joutuu hiukan tuollaiseen jos-tilanteeseen tehdessään tätä päätöstä. Eri asia on, jos tämä muualta hankittu louhos saadaan tällä hinnalla. Mä nyt tiedustelisin, että onko tästä nyt todella tietoa sen niin paljon, että tämä voidaan päättää tällä tavalla. Ja että tämä louhosta siellä 30 tonnilla voidaan jatkaa. Suuresti epäin. Elää epäille tullaan. Apulaiskaupunginjohtaja Vuori. Herra puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Tämä louhinta 30 tontilta on lopetettu ja sitä ei kuvitellakaan, että saataisiin tämän tarkoitukseen, vaan siitä on sovittu, että seuraavat louhinnat 30 tontilta tapahtuvat nimenomaan omasta tarpeesta lähtien. Sen sijaan tähän hankkeeseen on tarkoitus ajaa nämä Riislan kalliot, jotka parhaimmillaan ovat louhintatyön alla tuossa Sahakadun varrella, ja nämä riittävät siihen tarkoitukseen. Keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen ehdotuksen. Asia 144. Raumon kaupungin ja Raumon maalaiskunnan kesken suoritettava aluevaihto.
ja kaupunginhallitus päättää ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se päättäisi hyväksyä liitteenä olevan vaihtokirjan luonnoksen mukaisen aluevaihdon suorittamisen kaupungin ja Rauman maalaiskunnan kesken ja valtuuttaa rakennusviraston allekirjoittamaan vaihtokirjan ja sopimaan muista mahdollisista vielä esiin tulevista ehdoista. Kysymyksessä on Tiilivuoren ja sitten Vuotilan Öyhönkylään liittyviä vaihtoasioita. Keskustelu on keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen ehdotuksen. Asiasta 45. Merenkulkuhallituksen väylänhoitotukikohdan aluevuokrasopimus. Kaupunginhallitus päättää ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se hyväksyy vuokrasopimuksen ja valtuuttaa satamalautakunnan allekirjoittamaan sen sekä sopimaan muista mahdollisesti vielä esiin tulevista ehdoista. Keskustelu on keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen tekemän ehdotuksen. Asia 146. Määrärahan myöntäminen Suviteatterin katsomokatosta varten. Kaupunginhallitus päättää ehdottaa kaupunginvaltuustolle 65 000 markan ylitysoikeuden myöntämistä Kesäteatterin katsottamista varten menokohdalle 90214 477. Ja tullakseen hyväksytyksi tämän vaatii määräenemmistön kannatuksen. Keskustelua. Keskustelu päättynyt. Valtuuston hyväksynyt kaupunginhallituksen ehdotuksen. Asia 147. Papinhaan alueen asemakaavan muutoksen aiheuttamat maanvaihdot kaupungin ja seurakunnan välillä. Tässä Rauman kaupunki luovuttaa Rauman kaupungin maaseurakunnalle kortteleiden 963-967 muodostamiseksi yhteensä 6432 neliömetriä ja Rauman kaupungin maaseurakunta luovuttaa Rauman kaupungille katu- ja puistoalueiksi noin 6097 neliömetriä. Ja vaihtojen yhteydessä ei suorittaa rahavastiketta. Kaupunginvaltuusto päättää ehdottaa tai kaupunginhallitus päättää ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se hyväksyy teknisen lautakunnan ehdotuksen maanvaihdosta ja valtuuttaa lautakunnan allekirjoittamaan vaihtokirjan. Keskustelua. Keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen tekemän ehdotuksen. Ylitysoikeuden anominen tilille 9.11.20 tavaratalo Prisman osoite Jäljenjärvelle 1 liittämiseksi kaukolämpöön. Ja kaupunginhallitus päättää ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se päättäisi myöntää vuoden 2009 talousarvion 500 000 markan hyvitysoikeuden tilille 9.11.420 lämmön jakelu muut kohteet. Ja tullakseen hyväksytyksi tämä vaatii määräenemmistö kannatuksen. Keskustelua. Puheenjohtaja. Valtuutettu Ranta. Joo, tästä ei missään ilmene, että mistä ne putki vedetään täällä naulajusin polulta. Ja siinä on tämä laaja omakotialue välissä ja tuo rimi on syvä, että jos se kulki jostakin keskivaiheelta läpi, koska siinä on paljon innokkaita kyselijöitä täällä lämmöllä ja siinä mielessä vielä tuo, että saadaan niin yhden kertaa tämä työ tehdyksi. Jos vedetään sivusta, niin joutuu tahdepimalla asfaltti auki ja tässä on hyvin esimerkki ollut siitä, monta kertaa samaa työtä asiaa tekemään, niin siinä on 3-4 eri vaihtoehto tästä lävitään ja nyt olisi suurika hintaeroja. Olisi ollut hyvä kun tietää, missä vedetään, onko se ilmanjohto tai maanjohto tai mistä tämä. Muuten ei ole ajatettu mitään vastaan. Apulaispuheenjohtaja Vuori. Kyllä se pitkin katulinjoja sinne tulee sinne Prismaan suorinta tietä. Mullakaan ei ole tässä niin suunnitelmia nyt osoittaa, mutta sen tiedän, että joka tapauksessa se sivuaa tämä putkilinja niitä rivitaloja, jotka siihen sijoittuvat siihen lajon alueelle ennen kuin Prisman tontti saavutetaan. Ja kyllä se tulevaisuudessa palvelee ja siihen on mahdollisuus liittyä.
kaupunginhallitus on päättänyt ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se päättäisi myöntää vuoden 2021 talousarvioon 53 000 markan yritysoikeuden vastuualueen 11001 palolaitos sammutusasujen hankkimista varten. Ja tuloksen hyväksytyksi tämä vaati määräämistä kannatuksen keskustelua. Keskustelu päättynyt. Valtuusto on hyväksynyt kaupunginhallituksen tämän ehdotuksen. Asia 150. Opetusministeriön päätös Rauman musiikkiopiston ottamisesta lakisääteisen valtionosuuden piiriin. Opetusministeriö on päättänyt 3.4. tästä toimenpiteestä, joten valtuusto merkitsee tämän päätöksen tietoon saatavuksi. Keskustelua. Keskustelu päättynyt. Merkitään tiedoksi. Rauma-Repolan urheilukenttien ja huoltorakennuksen vuokraaminen kaupungille. Ja kaupunginhallitus päättää ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että se hyväksyy Rauma-Repolan urheilukenttien vuokraamisen rakennuksineen ja laitteiden kaupungille liikuntalautakunnan esittämän ehdon ja että liikuntatoimen myönnetään vuodelle 2009 talousarvion vastuualueelle 461002 yritysoikeuksia yhteensä 100 000 markkaa. Tullaksen hyväksytyksi vaatii tämä määräämistä kannatuksen keskustelu. Keskustelu päättynyt. Valtuuston hyväksynyt kaupunginhallituksen tämän ehdotuksen. Mutta tämän kokouksen päätöksiin tyytymättömällä on oikeus valistaa sitä kunnallisjärjestelmää. Siis tämän kokouksen päätöksen tyytymättömillä on oikeus valittaa siitä kunnallislain säätämässä järjestyksessä. Tämä kokous on päättynyt. Se pidetään. Juu, katso se tässä. Tähän lasketaan. Joo, että mä poistun tästä.